Tämä tässä on tyhmin auto, mitä on koskaan tehty. Tää on ihan valta. Voinko mä mennä tänne näin? Tämän kokoinen on tässä takapenkki, tässä kaksiovisessa autossa. Tää syö niin paljon, tää syö ihan kaiken bensiinin maailmasta. Minä aion ajaa tämän 7,5-litraisen isolohkon mörön 6 metriä pitkän sellaisen Helsingin keskustaa, missä odottaa mukulakivet, liikennevalot, ruuhkat, liikenneympyrät, kaikki mahdollinen roska. Miksi teen näin? No koska olen aika tyhmä. Ah, 1970-luvun Amerikka. Aika ja paikka, jolloin asiat olivat loistavasti. Richard Nixon oli presidentti. Mahtavaa. Kennedyn veljekset Martin Luther King ja Malcolm X, kaikkia niitä oli ammuttu naamaan. Nice. Jim Morrison kokeili, että pystyykö hän hengittämään kylpyvettä. Jes, hyvä Jimi. Jimi Hendrix kokeili hengittää omaa oksennustaan. Mahtava veto. Elokuvissa päähenkilöt kuoli ja pahikset voittiin. Jipii! Ja Vietnamin sota oli parhaimmillaan. Jehuu! Hyviä aikoja siis. Ja automaailmassa, no siellä mittailtiin, että kenellä on isoin auto. Kirjaimellisesti. Lincoln teki Mark 5 malliaan. Mercury teki Mark I malliaan. Dodge teki Monacoa, Oldsmobile teki 98 mallia, Chrysler teki New Yorkeria ja Buick, no he tekivät tätä. Electra 225. Ja aurinko meni saman tien pilveen, kun minä pääsin nyt tämän auton teille näyttämään. Ja no minäpä summaan tän nyt pikaisesti, että mikä tämä on. Ja älä nyt naura sitten ihan kamalasti. Tämä tässä on 7,5-litraisella isolohko V8 moottorilla oleva 6 metriä pitkä kaksiovinen kupee, jossa on vajaan 100 litran bensiinitankki, eikä sillä tankillisella aja kuin keskimäärin 400 kilometriä. Tämä tässä on tyhmin auto, mitä on koskaan tehty. Tai no okei, jos ei tyhmin, niin top 3 tämä on taatusti. Jos sinä siellä nyt etsit lääkettä sähköautoiluun, niin tässä. Ja tämä nimikin on vielä Electra. Eikä tässä sähköllä käy kuin ehkä toi starttimoottori ja etuvalot. Tosin no etuvalotkin varmaan palaa jollain raakaöljyllä. Eli siis röyhkeyttä. Sitä on luvassa nyt koko videon täydeltä. Tervetuloa seuraamaan. Kiitos Villen Automyynti tämän museorekisteröidyn Electran lainasta. Ole hyvä ja menehän katselemaan tämän päivän tarjonta osoitteessa villenautomyynti.fi. Jos etsit hyväkuntoista harrasteautoa, fiksua käyttöautoa, vaikka ulkomailta asti jotain tiettyä kivaa ja kaunista, tai olet luopumassa jostain harraste- tai käyttöautosta, tai etsit vaikka laadukkaita varaosia, etenkin Mersuihin, maalipinnan ehostusta, pinnotusta omiin autoihisi, kaikissa näissä asioissa ota Villeen yhteyttä oitis. Ja kaikkea hienoa, kivaa ja kaunista, jota sinulla nyt siellä sattuu olemaan suuntaantavaa listaa, voi väijyä tästä tämän videon kommenteista. Saa tarjolla minulle sähköpostilla mayhemiofficial@gmail.com ja katsotaan kuinka moni niistä päätyy tällaiseksi videoksi asti. Ja nyt mennäänpä katsomaan tämän aivan hämmästyttävän ajoneuvon tekniset tiedot ja ne tippuu ruutuun nyt. Kas näin. Ja muistahan tilata tämä minun kanava tuolta alempaa klik. 100 000 tilaajaa, se on minulla kiikarissa ja se ei onnistu ilman sinun apua. Se on ilmaista ja vaikka tilaisikaan, niin kiitos kun näitä minun videoita katselet ja jaksat käydä kommentoimassa ja tykkäämässä. No, Buick. Jos 1970-luvun Amerikka olisi auto, niin se olisi tämä. Yhdysvaltojen autoteollisuus oli lukkiutunut hyvin erikoishämmentävään kilpailuun siitä, kuka tekee isoimman auton. Siis fyysisiltä mitoiltaan suurimman ja mahtavimman. Nyt mennään ajoneuvoluokkaan nimeltään maantielaivat. Maantielaiva on epävirallinen, lähinnä amerikkalaisia 1950-luvulta noin 1970-luvun puoliväliin asti valmistettuja aivan valtavan suurikokoisia autoja.
Maantielaivan tunnusmerkkejä ovat naurettavan mukavat sisustat, naurettavan mukava kyyti, naurettavan iso moottori, naurettavan iso bensankulutus ja tietenkin näiden naurettava koko. Ja nyt sitten tärkeä yksityiskohta. Limusiinit tai mitkään eri koripajojen erikoismallit eivät kuulu tähän kategoriaan, vaan ne tavalliset tehdasvalmisteiset ajoneuvot. Tämä Buick 225 on todella kovan luokan pelaaja tässä maantielaiva-kategoriassa, yksi kovimpia. Ensinnäkin tämän nimi. 225. Se tarkoittaa tämän auton pituutta tuumissa. 225 tuumaa. Sivistynein mitoin 5,7 metriä. Lempinimeltään englantia puhuvissa maissa tämä auto on deuce and a quarter. Ja hauskasti aluksi tämä Buick olikin 225 tuumaa pitkä, mutta vuosien edetessä se vain kasvoi, kunnes lopulta 1975 tämä 225 oli 5,95 metriä pitkä. Ja se tekee siitä maailman toiseksi pisimmän kaksiovisen kupeen. Tämä tässä on 1973 mallinen ja ei myöskään ole tuota 5,7 metriä pitkä, vaan itse asiassa 5,83 metriä pitkä. Ja tota nimeä ei vaan sitten muutettu. Eli auton nimi on Buick 5,7 metriä, mutta sitten vaan menet ja ostat sellaisen, mutta se ei ole 5,7 metriä, vaan yli 5,8 metriä tai 5,9 metriä. Joo, jotain 10 senttejä sinne tänne, ketään kiinnostaa. Ja niin se pisin kaksiovinen autohan on siis 1973 valmistettu Chrysler Imperial, jonka pituus oli käsittämättömät 5,97 metriä pitkä. Tämä 73 Electrahan on, tämähän on ihan pätkä siihen verrattuna. Ton verran 15 senttiä jotain lyhyempi. No, pätkyydestään huolimatta, tämähän ei mahdu mihinkään. Ei parkkipaikalle, autotalleihin, kääntösäde on kuin Saturnuksella ja kulutus myös. 90 litran bensiinitankki ja keskikulutus on nätisti ajettaessa 25 litraa satasella. Mutta hei, kenelle laivanomistajalle se tulee yllätyksenä? Laivat vie menovettä. Maantielaivat ei ole tässä mikään poikkeus. 1,2 litrasella Skoda Fabialla ajaa 5 kertaa pidemmälle samalla bensiinimäärällä kuin tällä. Eli otat sen Skodan tähän näin viereen, molemmille 90 litraa bensiiniä, niin tällä Buickilla ajaa tästä Vantaalta Kuopioon asti ja sitten pitää tankata. Sillä Skodalla ajaa tästä Kuopioon ja takaisin tähän. Ja tästä Kuopioon ja takaisin tähän. Ja vielä kerran Kuopioon sillä samalla bensiinimäärällä. Tässä on siis aivan säädytön 455 cubic inch moottori, eli 7,5 litrainen V8. Avataanpa se. Käydäänpä oikein katsomassa, että minkä näköinen se on. Vitsi, mikä ovi. Tää ovikin on niin siis niinku sen Fabian kokoinen jo. Tuolla Boys in the Hood on muuten semmonen laukaus, mikä sieltä kuuluu, että ihan kuin jossain Hoodissa olisi ollutkin. Ja tää konepeltikin on tämmönen joku, ai vitsi mikä kokoinen ja painoinen painaa ja on muuten paritalon kokoinen ja tuolla kaukaisuudessa se on 455 ja siellä on perässä vielä nelonen, veikkaisin, siis 455 se on 7,5 litraa näin sivistyneen mitoin ja tuo 4 niin taitaa tarkoittaa 4 barrel carburetor, veikkaan, en ole siitä ihan varma. Ja tämähän tässä on siis 1973 mallinen ja sehän on nimenomaan se vuosi kun kaikki alkoi tapahtua, Kakendaali alkoi osua sitten tuulettimen, mutta jo ennen sitä öljykriisin niskalaakia niitä päästörajoituksia alettiin kiristämään. Tämä auto pääsi kokemaan osansa niistä kiristyksistä. Moottorin puristussuhteita niitä muutettiin ja autojen moottorit piti toimia vähempi oktaanisilla ja lyijyttömillä bensiineillä. Ja nyt tästä on muuten pakko sanoa, että jos olette Jenkeissä käynyt ja ajanut autolla, minä olen käynyt useamman kerran ja ajanut paljon autolla siellä, niin okei, meillä on täällä V-poweria, jotain 99 oktaanista ja sitten on 98 ja 95. Ja Saksassa on sitten jotain 101 oktaanisia jotain tällaisia bensiinejä, mutta Jenkeissä premiumi on jotain 91 ja siellä on 89 ja muistaakseni 87. Ne on ne 3 pilliä, mitä sieltä löytyy. Eli siis Jenkeissä ajetaan aivan semmosella siis niinku lantratulla sotkulla. Ei sitä voisi meillä ei Euroopassa sitä kutsuttaisi bensiiniksi, sillä pestäisi jotain pensseliä semmosella roskalla, millä ne ajaa siellä. Ja kaikista näistä kuristuksista sitten johtui se, että teho tippui valtavasti ja itse asiassa miten niitä hevosvoimia mitattiin, niin sehän muuttui myös. Ja eri hevosvoimien laskutapoja, niitähän on myös erilaisia. On olemassa BHP eli brake horsepower, joka mitataan sillä, että se moottori on kokonaan irtona ja se teho mitataan suoraan sieltä moottorin juuresta. Sitten on SAE-hevosvoimat, joka mitataan renkaalta niin, että se moottori on tälleen kiinni autossa. Siinä on vaihdelaatikko, siinä on kaikki akselit, kaikki vastaavat ja sitten katsotaan, että mitenkä paljon tehoa sieltä tulee, kun ne renkaat pyörii.
Ja siinä nähdään sitten näiden välisessä erossa se, että paljonko sinne niinku voiman siirtoa ja kaikkeen mahdolliseen häviää sitä voimaa. Vanhojen autojen ilmoitetut tehot tässä suhteessa onkin hieman harhaanjohtavia, mutta minkäs teet, kun ne on ne info, mitä on saatavilla. Tämmöisessä 71-mallisessa 225 Buickissa tehot tippu 370 hevosvoimasta 315 hevosvoimaa. Tässä 73-mallisessa tässä on enää 228 hevosvoimaa 7,5-litrasesta isolohkomoottorista. Tämä siis niiden tiukentuvien päästörajoitteiden takia. Vääntöä tässä on sentään huikan vajaa mitä 500 newtonia. Eli jälleen kerran ei ole kyse siitä, etteikö tosta olisi saanut 400 hevosvoimaa irti, helposti saa, mutta kun ne oli ne päästörajoitteet, ei sitä huvikseen tehty. Mutta myös tästä syystä, kun tässä ei ole 500 hevosvoimaa, niin nyt 51 vuotta myöhemmin tää on edelleen ajossa, kun tää on ollut vähemmällä rasituksella tämä moottori. Mutta on täällä kyllä jotain uuttakin, onko tossa laturi? Tuo laturi näyttää ihan uudelta. Tuolla näyttää olevan, onko toi virranjakajan kansi, se on ihan uusi, toi hihna on tossa ainakin ihan uusi. Eli totta kai kyllä 51-vuotiaaseen autoon, niin kyllähän tähän jonkunlaisia huoltotoimenpiteitä pitääkin tehdä. Ja kuluvat osat kuluu ja minkäs sille teet. Mutta muuten, tämähän on siis museoon rekisteröity tämä auto, niin no se nyt jo kertoo tämän auton kunnosta jotain. Ja moottorihan on siis, sehän on tässä akselin päällä, kas tuossa noin. Tuosta eteenpäin, okei jäähdytin menee niinku tossa, valot on tässä näin, mutta tästä eteenpäin, tässä on ihan turhaa. Tää on niinku 50 senttiä turhaa tilaa, niin kuin tosta näkee. Tostahan pystyisi vaan, mä pystyisin hyppää tosta, no ei minä pystyisi, mutta joku pystyisi hyppää tosta välistä vaan ja niin kuin limboamaan tosta niin kuin lambedaa tuolta välistä vaan. Niin tää on pelkästään tämä puskuri tässä, ei sen tarvi olla näin iso, mutta kun tää on nyt sitä, kun kilpailtiin sillä vaan, että kuka saa historian kirjoihin sen merkinnän, että oli isoin auto. No tää oli melkein isoin auto, ihan tosi tyhmä kilpailu, mutta ilo päästä tämä nyt tässä kokemaan. Ja puskuri ylipäätään, niin sehän on tämmöisellä niin sanotulla pneumaattis-hydraulisella vaimennuksella varustettu. Ja se meinaa sitä, että kun sä annat tällä nyt pienen pusun jossain, parkkeerat liian lähelle jotain seinää, tulee kontakti, niin tää puskuri antaa periksi ja se palaa sitten alkuperäiseen muotoonsa. Tää kromi ei varmasti anna periksi, mutta tämä tässä, tää tämmönen ihme muoviosa tässä päällä, niin se on se tarkoittaa sitä. Ja Buickihan on siis General Motorsin alla toimiva firma. Ja GM:llä tehtiin siis tasan yksi alusta, tasan yksi kori, jota sitten sekä Buicki että Oldsmobile ja Cadillac ne kaikki käytti. Todellista siis badge engineeringia. Ota tähän rinnalle nyt sitten Cadillac Coupe de Villen tai Oldsmobile 98, niin puskureita, etuvaloja ja trimmioptioita lukuun ottamatta, niin nämä on käytännössä yksi ja sama auto. Ja mikä ihme on tämä? Täällä on peräkoukku tällaisessa autossa. Mitä? Vetäisit sä tällä sit jotain perävaunua, jotain no varmaan joku traileri tulee sitten perässä, joku valtava motorhome tähän perään vielä. Miksi ei, koska eihän tää on vasta kuin 6 metriä pitkä. Joo, no katsotaan mitä sieltä kontista löytyy. Tässä oli joku juttu vitonen, että tää pitää siis nostaa vähän edestä pois. Näin. Ei, mitä mä teen? Noin. Okei. Ja mikä näistä avaimista? Tää nyt arvonta käy sitten. Mä veikkaan, että se on tää pyöreä. Katsotaan, menee varmaan ihan väärin. Kato, ei mennyt väärin. Haha, ekalla onnistuin. Siis mitä? Onko tämä auton peräkontti muka tässä? Tämän kokonen. Tää on isoin peräkontti, mitä mä olen ikinä nähnyt missään tavallisessa, siis sedanis, kaksiovisessa autossa on näin iso peräkontti. Tuolla on siis täyskokoinen rengas. Tuolla kaukana. Minä mahtuisin tänne konttiin tuohon 4 kertaa, siis lusikka-asennossa tähän viereen. Tää on ihan valta. Voinko mä mennä tänne näin? Meneekö tää rikki, jos mä menen? Eihän tää minkään rikki. No mä kokeilen. Noniin. Mä menen tähän reunaan tälleen näin. Noniin. Mä oon tässä kontissa nyt. Mitä ihme? Okei, jos mä menen makaamaan tähän näin. Niin mitä käy? Näin, tätä mä meinaan. Mä oon täällä kontissa nyt. Okei, en mä 4 kertaa mene, mutta toi rengas tosta pois, niin 3 minua tänne mahtuu. Tää on valtava. Tää on aivan valtava. Ja pientä kulumaahan täällä, onko tässä maali vähän rapistunut tosta pois. Tän maton mä vaihtaisin tänne. Ja tuolla näyttää olevan rengasavain ja tossa on jotain ohjeita, että miten toi avataan ja saadaan sieltä pois. Mutta oho, on iso. On. Tämä oli yksi hämmästyttävimpiä kontteja, mitä olen ikinä nähnyt. Tuosta ovi auki. Hitsi, tää on valtavan kokoinen tää. Sitten takapenkille tosta vivusta auki. Siis mitä tää aukeaa tälleen? Tää ei aukea suoraan, vaan tää aukeaa tälleen tää kääntyy tälleen poikittain tästä eestä pois. Huh! Selvä. Aijakka. Kengät kopistellaan, vaikka olisi vaikea kopistella, kun noustaan auton sisään. Electra Glide Blue. Täällä ollaan nyt sit takapenkillä. Sähkölasi. Tossa on joku, mikä ei oo mitään.
hillittömän kokoinen stögis löytyy täältä. Ei oo muuten... Pitääkö täällä olla sytytintä? Mut ei omaa sytytintä, okei? Okay? Se onkin sit, mistä mä semmosen löydän. Tossa on valo, nahkapenkit, ihan ehjä, aivan ehjä. Katossa ei oo mitään, penkissä ei oo mitään. Tää penkki on aivan sohva. Onkohan tää nahkaa vai vinyyliä? Tää tuntuu vinyyliltä, mutta mä veikkaan, että tää on varmaan vinyyliä ja tää on niinku nahkaa. Tai sitä jotain tosi halpaa nahkaa. Tai en tiedä, en rupea arvailemaan. Onko tuolla kaiut? Tuolla näyttää ehkä olevan kaiutti, mutta ne on kyllä piilossa täällä näin. Ja selvä. Ei mitään keskikonsolia, ei mitään missään. Tämän kun mä laitan tästä nyt kiinni, mahdun loistavasti. Mahdun aivan loistavasti. Mä voin laittaa, pistän niin itseni tänne nojaamaan tälleen näin. Mä laitan tämän kokoinen on tässä takapenkki, tässä kaksiovisessa autossa. Eli tämän kokoinen on tämä auto. Ei mulla tästä taas muuta sanottavaa. Ja tässä on se namiska ja siitä vaan työnnetään eteenpäin. Ja nouseminen erittäin helppoa. Siis eli kaikkien autojen pitää olla tämän kokoinen, että minä mahdun niihin mukavasti sisään ja ulos. Miksi pitää olla epämukavaa? Sitä mä en niinku ymmärrä. Ja sitten vihdoinkin kuskin paikalle Mars. No tänne näin. Body by Fisher. Okei, eli Fisher on tehnyt tähän buikkiin sitten tämän kropan ympärille. Ja kengät kopistellaan ennen kuin noustaan autoon sisään. Hyvä! Ai, vitsi tää ratti on jotenkin alhaalla. Mä joudun työntämään itteni tähän. Okei, mutta täällähän on sähköpenkit. Mehän saadaan sitä taaksepäin täältä, eikö sarkkin? Okei, eteenpäin. Se oli vaan sit niin, se oli sit niin takana kuin mahdollista. Sen saa ylös. Sitä saa siis koko tää penkki kallistuu. Joo. Menee koko penkki eteenpäin, taaksepäin. Alaspäin sitä näköjään saa. No niin, mä saan sitä vähän alaspäin. Selvä. Mut ei yhtään enempää taaksepäin. Ja tässä ratissa ei oo tilttiä. Selvä. Semmoisen luin, että tämä katto on semmoinen 2-kerrosrakenteellinen, mikä tarkoittaa sitä, että tämä niinku sisempi kattokerros on niinku reitetty, joka imee ääntä, melua, mökää paremmin. Eli tällä olisi sitten niinku mukavampi ajaa. Ja tää koko kojelauta on jotenkin käännetty kuskille kokonaan. Tossa on niinku kojelauta, joo, siinä on jotain, mutta tämähän on tämmönen Ultimate Driving Machine. Tää on tämmönen oikein niinku tosta poikki ja tää on tämmönen ohjaamo, oikein niinku suihkariohjaamo löytyy tästä. No varmasti on kyllä melkoinen suihkari. Vakiovarusteisiin tässä vehkeessä kuuluu adaptiivinen ohjaus, ja kyllä tämän auton ohjaustuntuma muuttuu siis nopeuden mukaan. 3-vaihteinen automaattivaihteisto, tehostetut jarrut edessä, ja sitten tässä pitäisi olla joku niin sanottu full flow läpivirtaustuuletus, jossa tänne sisään työnnetään ilmaa täältä kojelaudasta, ja se lähtee pihalle sitten takakontin luukun kautta. Mutta mä en ainakaan nyt tuolle äkkiseltä, kun mä katsoin sitä, niin mä en nähnyt mitään reikiä, niin meneekö se sieltä niinku, onko se luukku sit vaan niin väliä, että se menee sieltä? No, ei mitään havaintoa. Ja mitäs muuta? No sitten ei muuta kuin ovi kiinni ja ruvetaanpa katsomaan. No tuolla on ainakin siis ensimmäisenä, täältä löytyy siis sähkölasit, joka nurkkaan löytyy täältä näin. Ja kahva on tossa, ja täällä on sitten peilin tämä namiska. Kahva on, no tää kuulostaa siltä, että niin tästä nyt näkee, että tää on. Eli tämä ei ole nyt Cadillac, tämä ei ole Lincoln, tämä ei ole se kärkituote siellä, vaan tämä on buikki ja sitten siellä on ne Mercurit ja muut, niin tämä on semmoista niinku vähän vähempää, vähän vähempi arvoinen, ei niin pramea, ei niin laadukkailla materiaaleilla tehty kuin mitä ne autot ovat. Ja nyt otetaan huomioon Amerikan laadukas, 70-luvun Amerikan laadukas, niin sillä. No hyvä, ovi on siinä, eli tää on nyt vähän tämmönen, mutta kun oven laittaa kiinni, no okei, kyllähän tää jää heilumaan, mutta on aika jämäkkä, ei tunnu löysältä, tuntuu olevan aika ehjä tää auto. Sitten wash wipe löytyy täältä näin, joo, eli siis ruikataan pissapojannestettä ja sitten wiperi löytyy tosta noin, valot löytyy täältä, sitten täällä on ilmastointi. Täältä näin, ilmastoinnin kaikki nämä niin kuin vetimet löytyvät täältä. 81 812 mailia ajettu. 3-vaihteinen vaihteisto ja se on tosissaan täällä näin, tällä kolumnishifterillä löytyy tästä näin. Nopeusmittari maileja, huom. 120 mailiin asti en ikinä uskaltaisi ajaa. Bensiinimittari, no sitä menee ihan vaan, se liikkuu varmasti enemmän kuin tuo niin kuin nopeusmittari tässä vehkeessä. Ja sitten tuolla lämpömittari tuolla, on muuten jotenkin vähän himmeämmän oloinen tuo lämpömittari tuossa. Selvä. Sitten löytyy kello, sitten löytyy radio täältä ja volyymi, hirvittävän kokoinen nappula löytyy tuosta. Ja selector, eli siis mitä kanavaa sinä sitten kuuntelet täällä näin. Se on siinä, mitäs muuta. Täällä on jotain, onko täällä niinku ylimääräisiä jotain räppäniä löytyy täältä. Niin sä voit valita sen, että mistä suunnasta tää niinku työntää sulle sitten ilmaa. Ja täältä voi laittaa sit näitä sitten kiinni. Selvä. Onko täällä
Onks tää metallia? On. Siis hanskalokeron kansi. Se on metallia. Ei oo mikään herranen aika mikään ääni. Tää on kuin jotain panssarivaunun luukkua avais. Siis joku semmonen miehistön kuljetusvaunu, joku Pasi, joku vastaava, ja se siellä kosket johonkin luukkuun, johonkin niinku luodin kestävään luukkuun. Niin tää on sellainen. Tossa voi ampua varmaan Desert Eaglellä tommosta luukkua, niin se ei mene läpi siitä. Mitä muuta? Turvavyö näyttää olevan täällä katossa. Okei. Mutta täällähän on turvavyö myös siis tässä. Vai meneekö tää niinku ensin yksi vyö ja sitten toinen vyö? Menee, okei. Eli täällä voi ajaa 2 vyöllä. Eli voi pelkällä lannevyöllä tai sitten laittaa tosta tuplavyöt. Okei, selvä. Esittelyosuus tästä autosta, se oli siinä. Seuraavaksi napataan täältä avaimet. Kas täältä. Laitetaan tänne näin. Ja okei, nyt lähti puhallus, lähti päälle. Pistetään vähän, sen saa pienemmällä. Hyvä. No lyödään tämä 7,5 litrainen iso lohko tulille ja kuunnellaan, miltä se kuulostaa täällä Buickin nokalla. Okei, käy vähän käy huonosti tälleen alkuun. Okei, painetaan ihan vaan. No niin, eikö se vaan vähän alkuun röpöttää, mutta lähti käyntiin. Mahtavaa. Sitten no painetaan kaasua, se varmaan pitää jo jonkunlaista mekkalaa. Koko auto heiluu, kun painaa kaasua. No en ihmettele ton kokoisella moottorilla. Ja kuulostaa siis 228 hevosvoimaa, niin kuulostaa kyllä voimakkaalta. Se kuulostaa siis siellä on ihan selkeästi reserviä tossa moottorissa. Että sieltä varmasti saa enemmän myös irti tehoa sit, jos haluaa. Mutta 500 Newtonin vääntö varmasti liikkuu hienosti. Ja nyt kaiken rehellisyyden nimissä niin minä hain tämän Villen automyynnin pihalta. Mä ajoin tällä aika pitkään ja tuli aika paljon avautumista, nyt kaiken näköistä sähköauton avautumista ja muusta hävettää jo valmiiksi, mutta hypätäänpäs nyt sitten niihin fiiliksiin, olkaa hyvä. Ensi fiilikset, tervetuloa täällä Villen automyynnin pihassa Kaivoksalassa. Ja auto on käynnissä ja ei mitään, tosta vaan tee niinku drive ja lähdetään suoraan niinku ajamaan. Käsijarru on tuossa noin ja sitä ei näköjään ollut päällä. No niin, ja täällä on siis huikka päällä, tässä on automaattiryyppy tässä autossa. Niin nämä kierrokset on tosi korkealla ja tää haluu mennä koko ajan, mutta ne tasaantuu kohta kun tää auto vähän lämpiää, moottori lämpiää. 7,5 litrainen iso lohko tulee muuten lämpiämään ja kesä tulee takaisin, se on ihan varma. Ja herranen aika tätä keinuntaa. Ja täältä taas Teslojen välistä lähdetään tällaisen niinku aivan törkeyden huipun kanssa ajamaan. Siinä eessäkin menee joku Tesla ja sen rekisterikilpikin on CRY eli Cry. Sekin itkee kun täällä tullaan tällaisen vehkeen kanssa. No ei vitsi, tää kyllä oikeesti haluu mennä. Tässä on koko ajan niinku vetopää. Mikä tuo on? Byd! Tesla menee tonne ja Bydi tulee vastaan ja ihan ensimmäinen asia mitä mun tarvii tehdä on se, että mä menen bensiinitankille tämän kanssa. Tää syö niin paljon, tää syö ihan kaiken bensiinin maailmasta ja sitä on tähän pakko laittaa lisää. No, painetaan vähän kaasua. Hei vitsi mikä vehjä, ihan käsittämätön vehjä. Herranen aika mitä veivaamista. Tää on maailman tehostetuin ohjaus. Tähän ei tarvi edes sormea, niin tämä keinuu ja heiluu tämä auto. Täällä tää itkevä Tesla menee nyt ees. Nyt kannattaa kuule mennä. Sulla sulaa maalipinta ihan varmasti kun mä painan kaasua tässä kerran. Katsotaan. Tää on törkeä tää ohjaus. Kato siis niinku näin. Ja tää koko valtava, siis kirjaimellisesti maantielaiva, niin tää heiluu tässä näin. Tää vaapuu, ja nimenomaan
ei mitään tekemistä autoilun kanssa tai niin kuin tiellä liikkumisen asfaltin. Kaikki asfaltti on täysin nesteytynyt ja tämä on ainoa, joka tänne kuuluu. Maantielaiva Electra 225. Tää on fantastisen pehmeä ja keinuva ja jollamainen ja jahtimainen ja tosin en mä tiedä, siis on kyllä iso aallokko saa olla. Paina nyt sitä vilkkua, herranen aika. No näköjään sähköautossa ei näköjään vilkku toimi, mutta hei, tässä toimii. Siis tää on siis liikennevalot, semmoset vanhat liikennevalot, kun siellä joku iso rele hakkaa, niin tää kuulostaa ihan samalta. Ja tää auto on siis tuotu Amerikasta, Jenkeistä, ja tää on viety katsastukseen, ja sitten tää on ollut tuolla Villellä. Tälle ei ole Suomessa ajettu juuri ollenkaan tällä autolla. Niin mä olen nyt ensimmäinen ihminen, joka tällä kyseisellä yksilöllä saa ajaa vähän pidemmän matkan Suomen maaperällä. Ja mihin mä vien sen ensimmäisenä? No Shellille. V-Poveri 1821. Ei muuten oo kauaa, kun toi Lähi-idän tilanne tosta vähän elää ja vähän kärjistyy, niin kohta on muuten sit bensa kallista, sanokaa mun sanoneen. Pikkupaussi, nyt laitetaan vähän huikkaa tähän vehkeeseen. Tervetuloa takaisin. Täältä vaan ei muuta kuin 7,5 litrainen isolohko tulille, valot päälle, D niinku drive. Ja käsijarrulle tuosta pois päältä, niin ei se edelleenkään ei ollut päällä. No nyt täällä on joku sähköauto tässä edessä. Tää on niin terve. Siinä oli joku fani. Ja nyt minä olen ajamassa nyt sellaiseen suuntaan, mihin minä en normaalisti aja. Ja ajan sellaiseen paikkaan, missä en tykkää missään nimessä ajaa millään ajoneuvolla. Eli Helsingin keskustaan. Kyllä, minä aion ajaa tämän 7,5 litraisen isolohkon mörön 6 metriä pitkän sellaisen Helsingin keskustaan, missä odottaa mukulakivet, liikennevalot, ruuhkat, liikenneympyrät, kaikki mahdollinen roska, mistä minä en voi uskoa, että kukaan ihminen tykkää maailmassa. Niin mikäpä sen parempi kuin viedä tämä vehje sinne. Kyllä vain. Miksi teen näin? No koska olen aika tyhmä. No mutta bensiinimittari, siis mä tankkasin 50 eurolla. Sinne meni noin 20 jotain litraa. En mä kattonut tarkkaan mitä se oli. Mutta tuo bensiinimittari tuolla noin, se liikahti näin. Siis se liikahti ehkä 10%. 90 litran bensiinitankki tässä kyseisessä laitteessa. Keskikulutus jotain 25 litraa satasella. Kaupunkikulutus reilusti yli 30 litraa satasella. Jes, just näin. Ei vilkkua, koska olen BMW ja mikä valkoinen savu sieltä nousee perästä. Herranen aika, polttaako vähän öljyä? Ai, kyllä Vatikaanissa valitaan uusi paavi, kun tuo näkyy Roomassa asti tuo valkoinen savu. Herranen aika mikä läjä. Olen pahoillani, mutta tämän auton ratistani näytti aika katastrofaaliselta. No niin, no nyt päästään sitten ensimmäisiin liikennevaloihin tämän Promun kanssa. Ja kyllä tää vähän seilailee ja muuten hyvä kokeilla vähän jarrujakin, että minkälaiset ne on. Joo, ei mitään hätää. Älä tule sieltä. Mikä tämä nyt on? Tämä on nyt se syy. Mieti, mä en oo edes Helsingin keskustassa. Tuossa oli ensimmäiset valot, niin mulla on 2 tilannetta jo tässä niinku hyppysissä. Tän takia mä en tykkää tulla tänne. Mä en hahmota yhtään tän auton kokoa. Luojan kiitos, että tässä on näin kevyt tämä ohjaus. Mut sekin, mä en tiedä voisiko tää olla vähän napakampi tää ohjaus, kun tää on niinku ultra pehmeä. Tässä on ehkä sellainen, että sitten tää on Floridasta tuotu tää auto, niin minkälainen ihminen on ostanut tän auton, niin semmonen niinku tosi stereotyyppinen nyt vastaus ja mielikuva mikä mulla on, niin vanhat ihmiset menee ostaa tällaisen auton itselleen, niin tän pitää olla sellainen, että tää on niinku äärimmäisen helppo ajaa. Tää käytännössä ajaa itseään. Tää on niinku 70-luvun self-drive ja 70-luvun Tesla. No se on tämä 7,5 litrainen tässä. Vaihteet on tässä, tosi yksinkertainen, 3 vaihdetta, se on sillä siisti, pistä D päälle ja tää vaan käytännössä haluu mennä itsekseen tää auto. Sulla ei tarvi olla mitään voimaa missään sinun raajassa, missään sormessa, ranteissa, missään hauiksissa, olkapäissä, että sinä pystyt kääntämään ja ajamaan ja ohjaamaan tätä autoa. Eli jos olet täysin lihaksista vapaa ihminen, tämä on sinulle täydellinen auto. Kello on muuten aivan väärässä. Kello näyttää 6, kello on jotain 12. Okei, no pystyykö tosta säätämään? Mutta on hiljainen, on rauhallinen. Ja tossa nyt ajoin jonkun tommosten niinku ratakiskojen yli, niin ei, siis kuulen, että jotain helisee, jotain kolisee,
mutta siis mikään pehmeys. Tää jakkara tässä ei oo niinku, ei mitään tukea. Tää on tämmönen iso sohva vaan. Tää on kuin ajais olohuoneella Helsingissä. Ihan jotain hämmästyttävää. Bensa ei haise yhtään tänne sisälle. Jarrut on erinomaiset. Siis tämä massa pysähtyy fantastisen hyvin. Mulle sanottiin, että nämä lasit on aivan giljotiini. Missä se on? Eikö niin tämä näin? Joo, terve. Kato tätä lasia. Vitsi, kun tohon laittaa jonkun raajan väliin, niin se kyllä lähtee. No nyt tulee jonkunlainen mutka. Oi, selvä. Aha, sit jarrutetaan. Ei mitään hätää, painetaan jarrua. Ei tullut minkäännäköistä kääkkiä tässä hommassa, vaan pysähtyy erittäin jouhevasti, nätisti. Tämä koko massa, tämä koko valtava vene, niin siis ehkä kaikkein epävenemäisin asia tässä on just toi, että miten tää pysähtyy. Venehän ei pysähdy noin. Painetaan tosta vähän kaasua. Oho, no kyllä se on sit 7,5 litrainen myös toi moottori, että siellä on tollanen voima, mutta se on kyllä myös tosi aliviritetty. Se on ihan 100 varmaa, että tosta moottorista saa tosi paljon lisää irti ihan vaan kevyellä kutittamisella. Se on just mitä nämä isot jenkit tykkää, niin pitkään tämmönen niinku valoissa seisominen ja paikallaan seisottaminen, etenkin tämmönen 50 vuotta vanha jenkki, niin mä tiedän, että tää niinku suorastaan rakastaa sitä, että se ei saa yhtään raitista ilmaa tonne konehuoneeseen ja se haluaa olla niinku paikallaan ja käynnissä. Se on yes, just näin. Nyt rupeaa olla jo vähän tiukka väli, mutta jos tossa eessä menee bussi, niin mä veikkaan, että mä ehkä selviän tän auton kanssa. Mutta tästä sisältä, kun ei hahmota nyt yhtään tätä kokoa, niin nyt on paha kohta. Tällainen näin, että meneekö niinku molemmat kyljet uusiksi, mutta ei mennyt. Eduskuntatalolle terveisiä vaan. Bensavero pois, autovero pois, kiitos. No niin, ja mukulakiviä, no niin. Ja ei mitään hätää. Ei menee niin pehmeästi. Katos, Tokkalla hullut päivät. No, se sopii varmaan meikäläiselle oikein hyvin. Mutta siis tästä enempää ytimeen, siis Helsingin keskustaan ei voi varmasti autolla mennä. Mannerheimin tie Stokkan edusta, Svenska Teatern. No niin, tässä ollaan. No onks tää nyt jotenkin ihan ylivoimaisen vaikeaa ajaa tämän 6-metrisen mörön kanssa täällä? No itse asiassa ei ole. Tää on ihan käsittämätöntä, mutta se on ihan asenteesta kiinni. Lähtisinkö mä tän kanssa nyt parkkihalliin? No voisin mä itse asiassa lähteä kokeilemaan parkkihalliinkin. Täällä mennään nyt tonne vähän ahtaammille sivukujille, niin mitä sitten? Meneehän siellä bussejakin, meneehän siellä kuorma-autojakin, kyllä tämänkin kanssa voi sinne mennä. Syöks tää jotenkin valtavan paljon bensiiniä? No kyllä syö. Mut hei, jos sä oot huolissaan bensiinin kulutuksesta, niin ehkä tää ei oo silloin sun auto. No hei, ehkä Meihemi on nyt aukonut turpaansa ihan riittävästi tähän mennessä, niin minä oon hetken aikaa hiljaa ja kuunnellaan tämän videon parhaat jutut. Otetaan vähän tätä Helsingin niinku ambienssia ja tätä elektroambienssia haltuun. Olkaapa hyvä. Vitsi tää keinuu tää auto, tää on mahtava! Mikään ei ole näin venemäinen auto ollut ikinä.
Tää on niin härski ajaa näillä mukulakivillä. Tää on aivan samanlainen varmasti kuin tuo Turso tossa noin. Siis niinku miksi ajaa täällä keskustassa minkään tiukan tai kovan tai tommosen auton kanssa? Ei tee mitään. Tällainen sen auton pitää olla. Maailma ei ole, meidän yleiset tiet ei ole sporttisia. Ne ei ole sporttiautoille tehtyjä. Hyvä kuin mikään tie, hyvä kuin kilparadat on sporttisille autoille tehty, niin mitä sinä kaipaat tavalliseen liikenteeseen? No tätä pehmeyttä niin kuin tässä autossa on. Niin 70-luvulla täällä tämä maailma edustaa tätä, minkälaista normaalin elämän ja ajamisen pitäisi olla. Se pitäisi olla tämmöistä pehmeätä. Jos me kaikki ajettaisiin tällaisilla pehmeillä autoilla, niin ehkä me suhtauduttaisiin asioihin vähän pehmeämmin. Eikä että kun sun autot on valtavan tiukkoja, niin sun mielipiteet on tiukkoja ja sulla on kiire. Ja kun tällä autolla ei ole kiire, sulla ei ole kiire, kaikki on pehmeätä, niin tää jotenkin muokkaa myös minut sellaiseksi aika pehmeäksi ja aika joviaaliksi. Ja ei kaikki on niin äärimmäistä. Niin mä tykkään tästä, mitä tää auto tekee minulle. Se on ihan sama millä tää käy, koska siis se, että nyt lähdetään tohon niinku bensiinikeskusteluun ja siitä, että voiko sinä nyt saastutat sillä sun autolla. Joo, se on se siis sähköbensiini, se on se niinku joku etanolibensiini, se on joku mikä lienee vetybensiini, sieltä tulee se neste, mikä tuonne pellin alle vaihtuu, niin kaikki sähköautot jää saman tien ikivanhoiksi. Ja mun tulee nyt tällainen pikku kevyt avautuminen nyt tähän näin. Minun veikkaukseni on se, että sähköautot tulevat kuolemaan pois. Ja ne tulee kuolemaan pois heti siinä vaiheessa, kun tämä polttoaine tavallisiin bensiinikäyttöisiin, dieselkäyttöisiin autoihin, kaikki veneet, kaikki kerosiini, lentokoneet, kaikki tällaiset näin, kaikki mikä käy jollain polttoaineella, kun se vaihtuu joksikin sähköbensiiniksi, ympäristöystävälliseksi bensiiniksi, hiilineutraaliksi bensiiniksi, niin sen jälkeen meillä ei ole enää mitään tarvetta niihin sähköautoihin. Bensiinimoottori, polttomoottori on hioutunut yli 100 vuotta niin tehokkaaksi ja järkeväksi, helposti korjattavaksi asiaksi kuin se voi olla. Mutta jos mietitään, 13 vuotta on suomalaisen auton keski-ikä ja keskihinta on 6 tonnia. Se tarkoittaa sitä, että siitä halvempia ja vanhempiakin on. Mutta miksi se on joku huono asia, että auto on 13 vuotta vanha? Siitä puhutaan joka paikassa. Suomessa on Euroopan vanhin autokanta. Sehän on hyvä asia, että me ei vaiheta koko ajan uusia, vaan me käytetään niitä autoja mahdollisimman pitkään, ettei tarvitse vaihtaa uutta autoa, rakentaa kokonaan uutta autoa ja tuoda osia ympäri maailmaa ja kasata niitä jossain. Ja se uuden tekeminenhän tätä rasittaa tätä hommaa. Joo, se käy vielä polttoaineella, dinomehulla. Ja se dinomehu on nyt se paha asia tässä näin. Mutta heti kun se vaihtuu, niin silloinhan, jos toi vaihtuu hiilineutraaliksi, niin se yhtäkkiä vaihtuu siihen, että ajaa mahdollisimman pitkää sillä sinun autollasi, ettei sun tarvi ostaa uutta. Samalla laillahan sä haluat, että sun kello kestää, tai sä haluaisit, että sun puhelin kestää, tai sun talo kestää. Että se kuluttaminen, kaikki kuluttaminen pitää saada tiputettua. Sitten kun intialaiset ja afrikkalaiset ja kaikki kiinalaiset haluaa sen sähköauton, ei meillä riitä resurssit siihen. Ei ikimaailmassa, kun ei riitä nytkään resurssit. Eli kun tuo polttoaine vaihtuu nyt sähköbensiini tai johonkin muuhun, niin yhtäkkiä tässä autossa tässä ei ole mitään, mitä kukaan voi katsoa kierroa. Vaan sit ruvetaankin katsoa niitä sähköautoja kierroa. Ja hybridiautot, ne on ihan siis, mä en ymmärrä yhtään mikään hybridiauto. Se on niin 3D-televisiota, mutta mun veikkaus on, että sähköautotkin on 3D-televisio. Se on vähän pidempi aikainen 3D-televisio. Mutta mä en usko, että se toimii. Ei varsinkaan joka paikassa se ei tule toimimaan. No silloinhan me tarvitaan jotain muuta kuin pelkkiä sähköautoja. Mitä se on? No okei, sieltä voi tulla vety nyt ihan kokonaan, mutta kun meillä on jo näin hyvä ja käyttökelpoinen ja olemassa oleva tankausinfrastruktuuri ja näitä autoja on niin paljon ihan jokaisessa maapallon kolkassa, niin miksi sitä ei vaan vaiheta sitä polttoainetta? Ja sit sulla on yksinkertaisia halpoja autoja, sä voit ostaa muutaman satasen jonkun kätkyttimen ja vaan tankata erilaista ainetta sinne ja se on siinä. Mistä ihmeestä ihmiset saa niin paljon rahaa, että niin kaikilla olisi varaa ostaa sähköauto? Sähköauto maksaa monta kymmentä tuhatta ja sen arvo tippuu, ja siis halvimmillaan. Sit 60, 70, 80 000 sä lyöt nimen paperi,
pam, siitä tippui 20 tonnia hinta. Kuka haluaa ostaa käytetyn sähköauton? Ja mikä se oli se keski-ikä suomalaisella autolla? 13 vuotta, eli 2011 mallinen. No silloin ei ollut Teslaa vielä, mutta oletetaan, että silloin olisi Tesla. No ostaisitko 350 000 kilometriä ajetun Teslan vai 2011 mallisen vai 2011 mallisen E-sarjan Mercedeksen dieselin, joka on ajettu 350 000 kilometriä. Mä ottaisin aina 100 kertaa 100, mä ottaisin sen Mersun. Sillä Mersulla ajaa varmasti 600 000 kilometriä. Jos sit lojahtaa moottori, se maksaa pari 3 tonnia ja sä lyöt sinne uuden moottorin. Mut kun siitä Teslasta lojahtaa ne akut, niin se on 20 000 euroa. Miksei näistä kustannuksista puhuta koskaan? Mitä se sähköautoilu maksaa? Ja kaikilleko se pitää mukaan laittaa? Ja sitten se huvittavin asia siinä kaikessa on se, että autoiluliikenne, siis liikenteen yhteispäästöt on 9% kaikista päästöistä. Jos kaikki nämä autot nyt tässä näin, yksikään näistä ei ole muuten ollut sähköauto by the way tähän mennessä, niin jos kaikki nämä tässä vaihdetaan nyt sähköautoiksi, niin päästöistä tippuu 9%. 91% kaikista päästöistä jää jäljelle. Sähköauto ei pelasta maailmaa, vaikka se olisi kuinka hyvä keksintö, vaan se on ruoantuotanto ja energiantuotanto. Ja se ei vaan, maailma ei pyöri sähköllä, maailma pyörii polttoaineella, dieselillä, kivihiilellä. Sehän tässä pitää muuttaa erilaiseksi, eikä tunkea kokonaan uutta jotain tekniikkaa, sähkötekniikkaa, mikä on tosi epävalmista tällä hetkellä varsinkin. Se ei tule toimi, se ei vaan toimi. Mä olen pahoillani, mä sanon sen nyt tässä tälleen suoraan. Sähköautoilla on kiva käydä ajamassa ja jos sulla on varaa ostaa sähköauto ja ottaa se turska siitä arvon alenemisesta ja kaikesta vastaan, niin mene ja osta, se on sun velvollisuutesi ostaa se, että se sähkötekniikka pystyy kehittymään. Jos kukaan ei osta niitä, se sähkötekniikka ei pysty kehittymään samalla lailla kuin polttomoottoritekniikka. Ja joihinkin paikkoihin, joihinkin asioihin sähköautot on varmasti tosi hyviä. Jossain, missä pystyy lataamaan niin kuin auringolla ja se on mahdollista ajaa sähköautolla, niin joo, mutta silti ne kustannukset on aivan valtavat. Jos sulla on, mä käytän tätä esimerkkiä nyt tässä nimenomaan. Osta 10 vuotta vanha auto. Ostaisitko 10 vuotta vanhan sähköauton vai 10 vuotta vanhan dieselauton? Niin, tää on se juttu. Mulla on tässä allani 50 vuotta vanha auto, jossa ei ole mitään vikaa. Tää kulkee aivan hemmetin hienosti. Sä voit hoitaa tällä autolla kaiken. Okei, tää ei ole turvallinen. Se on se suurin asia. Tää ei ole turvallinen, tää ei ole ympäristöystävällinen, tää ei ole niin kuin taloudellinen. Ja tällä hetkellä tää auto on ison pudotusuhan alla vaan sen takia, että millä polttoaineella tämä käy. Mutta mä väitän, että siihen tulee iso muutos. Ja yhtäkkiä tässä autossa ei ole enää mitään vikaa. Ja kukaan ei voi napista enää millään lailla. Se on niin pienestä asiasta kiinni. Niin pienestä asiasta kiinni. Mulla ei ole niitä sähköautoja, siis niinku oikeasti sitä ajatusta vastaan mulla ei ole mikään, että mitä sillä yritetään tehdä. Mutta kun mä jotenkin realistisesti yritän sitä miettiä, että mikä se niin kuin on. Ja siitä on mun pakko sanoa vielä tästä, että nyt kun Tesla on nyt jotenkin sellainen, mistä mulla kuulen paljon juttuja ja mullakin monella tuttavalla on Tesla. Ja aina kun mä puhun niiden kanssa, niin Tesla oli taas takuuhuollossa. Miksi se oli takuuhuollossa? Miksi se on paskana koko ajan se auto? Mikä siinä on rikki koko ajan? Ja sitten jostain syystä niin ihmiset menee ja vie niitä Tesloja sinne ja taas on huollon sijaisauto alla ja taas mennään sitä lastenistuimia vaihdettu ja helvetin monen homma vie niitä autoja sinne takuuhuoltoon ja sit vie jotain konvehteja sinne huoltomiehille, kun sinä viet oman autosi takuuhuoltoon. Niittehän pitäisi antaa sinulle niitä konvehteja ja S-arpoja ja Eurojackpotteja ja rivejä täynnä niin kuin täysiä kuponkeja, että se sun läjä meni rikki ja sä oot jotenkin silleen, että saapa taas viedä auton huoltoon, takuuhuoltoon. Se on huono asia, että se joutuu viemään huoltoon. Ei ole määräaikaishuoltoja. No ei kai, kun se on joka 2000 kilometrin välein vetarit vaihossa ja ovenkahvat vaihossa ja miksi ne on rikki koko ajan? Niin miksi ei kukaan laske näitä kustannuksia yhteen, että paljon se maksaa?
Ihan käsittämätöntä. Paljonko tätä vehjettä tässä on 50 vuoden aikana huollettu? No ei täällä ole kyllä paljon ajettukaan, että tää varmaan hirveästi voinut huoltakaan, mutta ei tässä ole oikein mikään, mikä tässä voi mennä rikki tässä autossa. Kyllä tässä on mitään ominaisuuksia, mutta ei tää tarvi mitään ominaisuuksia. Niin tää on vaan jotain, mikä mä ihmettelen sitä itsensä kusetuksen määrää siinä, että mikä on mukaan hyvä ja normaali asia täällä maailmassa. Se, että sä joudut koko ajan viemään asioita huoltoon, se ei ole normaalia. Ja varsinkin jonkun takuajan sisällä, niin joo, se ei maksa sulle mitään, mutta jollekin se maksaa. Se maksaa ihmisten aikaa, se maksaa sun aikaa viedä sinne, hakea täältä. Se on paljon tämmöistä niinku epämukavaa säätämistä ja joku maksaa näille ihmisille palkat, joku maksaa kyllä senkin energian, joku maksaa ja ne osat maksaa. Ja mä en ymmärrä sitä ollenkaan. Mikä juttu se on? No niin, nyt mä oon avautunut ihan riittävästi. Ja hei, tullaan nyt vielä takaisin tänne näin. Avautuminen seis vähäksi aikaa ja tosta valot päälle ja lähdetään vielä ajamaan tän auton kanssa. Näin. Vitsi, tää keinuu niin hienosti tää auto ja mä vaan jotenkin nyt, siis, että onko tällä autolla paikka maailmassa? No on tällä paikka maailmassa. Jos sä haluat tällaisen auton, missä niinku kaikki on hyvin, ratissa on kaikki hyvin, niin tää on sellainen auto. Ja mitä mä tarkoitan sillä, että kaikki on hyvin täällä ratissa? No mä tarkoitan sitä, että tähän autoon ja tähän autoiluun asennoituu niin jotenkin terveellisellä tavalla, vaikka tää on tosi epäterveellinen nyt käyttämään tätä bensiiniä, niin tässä on jotenkin sellainen, miten mä tuun ajamaan tänne näin. Mä tuun ajamaan tänne jotenkin hyvin pehmeästi. Mä tiedän, että tää auto, niin ei mun kannata lähteä vetämään mihinkään mutkaa hirveän kovaa ja mä en halua yhtään näpyttää täällä mitään kännykkää, vaan mä tuun niinku fiilistelemään ja tää on sellaista, tää niinku edustaa sellaista maailmaa tää auto, mitä me kaikki tarvittais. Kaikki on mukaan nyt niin kiireellisiä ja kaikilla on niinku hirvittävä, just tossa noin, ajetaan Mersulla ja on kännykkä niinku korvalla ja puhutaan ja on bisneksiä ja siellä on niinku kuulokkeet korvilla ja kaikilla on kuulokkeet korvilla ja kuunnellaan elämänhallintapodcasteja ja kaikkea muuta. Mua ei kiinnosta tehdä yhtään sitä. Mitään. Siinäkin kännykkä kädessä meni tuolla sevyllä, Korean sevyllä tossa noin ohi. Niin kaikilla on jotenkin tuntuu olevan, että se yksi asia maailmassa ei riitä. Eli siis ajaminen. Vaan samaan aikaan pitää multitaskata niinku 9 eri asiaa. Ei, miksi te teette niin montaa? Kyllähän minäkin sorrun siihen. Niin kuka minä olen täällä nyt puhumaan mitään sellaisia asioita? Voitaisko me keskittyä yhteen asiaan kerrallaan, niin tää on se, missä tää auto on loistava. Täällä keskittyy yhteen asiaan. Ei täällä someteta eikä tehdä mitään eikä puhuta bisnespuheluita. Tän auton tarkoitus on vaan tulla ajamaan tällä autolla. Ja tää on, nyt jos sä meet ja ostat tämän auton itsellesi, niin ethän sä tällä joka päivä ajele. Sähän meet fiilistelee tällä silloin tällöin ja sä meet niinku rentoutumaan. Tää on sellainen, niinku sä menet hierontaan, sä menet naprapaatille, sä menet huoltamaan itse. Se on mitä sä tulet tekemään tämän auton rattiin. Täällä sä huollat sun sielua täällä ratissa. Automies ainakin tulee huoltaa omaa sieluaan. Pikkasen menee liian lujaa, sen takiahan veneet on keksitty. Eihän veneelle mennä, laivalle mennä tekemään muuta kuin rentoutumaan ja viihtymään. Laivoilla ei jos ei se ole kalastuslaiva tai joku tällainen niin kuin työlaiva, tankkeri, niin kaikki veneily Suomessa, kaikki järviveneily, tollanen, se on kaikki turhan päivästä, se on kaikki joutoajoa. Tää on myös maantielaivan pointti. Se on täysin jonninjoutavaa ajamista, mutta se on mikä korjaa ja pitää meidät työkykyisenä ja niinku hyvävointisena mieleltään. Sedänhän tää nyt tietenkin rikkoo tämmönen niinku täysin tueton penkki ja jos sulla on kiire jonnekin, älä ota tätä autoa millä sä lähdet. Vaikka nyt voihan mä tässä lyö lämän tiskiin ja lähteä sit niinku painamaan. Kyllähän toi moottori sit myös niinku, annat sille vähän aikaa, niin tämähän lähtee työntää tosi hienosti, mutta ei se oo tän pointti. Tän pointti on olla aivan jotain muuta. Ja sen takia just siellä Floridassa jossain vanhat ihmiset on mennyt ja ostanut näitä autoja. Koska et sä vanhana ihmisenä, semmonen niinku eläkeläinen Floridassa, niin ethän sä, mitä sä teet jollain kireellä autolla ja hirveästi kaikkea teknisiä elementtejä siellä. Ethän sä sellaista halua. Sä haluat pehmeän auton ja siksi ne myös elää ne ihmiset niin pitkään. No kyllä kai kun mun pulssi on 40 täällä ratissa. No ei se nyt oo kun mä mouhoon täällä. Tää on semmonen, tää on niinku sun eläkelahja itsellesi. Ja sä oot tehnyt tosi pitkän uran ja sä oot niinku
peräsuoli pitkällään laulanut menemään tuolla ja vääntänyt ja tehnyt kaiken näköistä ja sit sä yritit niinku, koska mä saan omaa aikaa ja koska mä saan rentoutua. No sit kun sä jäät eläkkeelle, niin sä otat tän, sä ostat tän. Täällä ratissa sinä tulet rentoutumaan. Tämä on sinun paikkasi. Tää on sun oma, tää on sun turvapaikka. Tämä auto, turva-auto. Emotional support buick. Ihmiset ottaa lentokoneisiin kaiken. Minä en pysty vaan matkustamaan, jos mun Tanskan dokki ei oo tässä nyt mun vieressä ja sit ihmiset on allergisessa ja kiitti kun toit joku koiran tänne. No tää on mun emotional support 6-metrinen buick 225 Electra. Saaks mä ottaa tän lentokoneeseen mukaan? Tätä mä tarvin, että mä pysyn niinku järissäni. Tää on hieno, upea auto. Täysin tarpeeton, mutta niin tarpeellinen. Sä et tiedä miten paljon sä tarvitset oikeesti tällaista autoa. Käy kokeilemassa, ota Villeen yhteyttä, ei muuta kuin pien käsirahaa siitä vaan niks-naks ja ota tän auton itelles. Tää oli mahtava kokemus, mä mielelläni ajan lisää kaikkia tän maantielaiva-kategorian autoja. Mä käyn paljon Helsinki Cruising Nightissa siellä Malmilla pyörimässä ja katsomassa niitä autoja aina silloin toukokuusta syyskuuhun. Se koko kenttä on täys kaikkia tällaisia autoja, niitä mulle saa kyllä tarjoilla. Mä ymmärrän niin täysin tän maailman. Saa sieltä eurorivistäkin totta kai tarjota, kaikkea saa tarjota ja antaa tulla vaan. mayhemofficial.com. Kiitos Ville tämän lainasta. Käy tsekkaamassa villenautomyynti.fi. Hei, tää oli tässä. Ole hyvä, tilataan kanava tältä puolta ja tältä puolta lisää videoita. Ensi kerralla tulee jotain aivan muuta. En varmaan uskalla sähköautoa laittaa nyt ihan hetkeen, koska tuli vähän avauduttua niistä sähköautoista. Mutta no, sähköautoratissa se maailma näyttää taas aivan erilaiselta. Hyvä, palataan asiaan. Kiva, moi!